on valtava, kun Jumala on kaikkina päivinä meidän kanssamme ja tahtoo ilmestyä meidän elämässä tänä päivänä. Ja se on suurta, että Jumala puhuu meille vielä. Sitten on surkea, kun Jumala ei puhu meille eikä henki puhu meille. Mutta tällä hetkellä vielä Jumalan henki puhuu tänä lopun aikana väkevästi ja voimakkaasti ja tahtoo ilmestyä meidän elämään. Jumalalle ei ole mieleen jumalattoman kuolema. Ja en enempää tässä vie aikaa tästä. Meillä on hyvää ohjelmaa täällä varmaan. Mutta luen kuitenkin semmoisen kohtauksen, mikä sain täältä koneelta jossain vaiheessa ja tykkäsin siitä kovasti. Ja omalle kohdalleni otin tätä asiaa, että kuinka tärkeää on, että on ystävä. On tärkeää, että on ystävä. Se on kuin tähti taivaalla. Et aina näe sitä, mutta tiedät sen kuitenkin aina olevan paikalla. Tämä on niin totta. Mikään ei ole niin tärkeää häneltä saatu tuki, vaikka ette näkisikään toisianne joka päivä. Hän on kuin tähti taivaalla. Monta kertaa tuolla elämän temmelyksissä huomataan se, kuinka joku johtaa elämää. Jos me valitaan oikein elämässämme, niin se johtaja on Jeesus. Ja se johtaa meidän elämään, vaikka meistä tuntuisi. Olen joskus sanonut, että vaikka päässä hakkaisi halkoja, niin se tuntuu vaan. Mutta Jeesus on todellisuus. Jeesus on se elämän ehto meidän elämään. Ja se tarpeellinen syke tänne sydämeen, kun on saatu sydämen asiat kuntoon Jumalan kanssa, niin se tekee jotain tärkeää tehtävää meidän elämässämme. Kaikkina päivinä hän on meidän kanssamme. Hän on luvannut olla meidän kanssamme kaikkina hetkinä. Ja hän tahtoo ohjata meidän elämäämme. Ja tuntuu se miltä se tuntuu, niin kuitenkin hän on meidän purressamme. Ja kun katselemme joskus taaksepäin elämäämme, niin huomaamme kuinka Jumala hienosti johti tämän asian. Piti huolen minun elämästäni, ohjasi minun elämääni, ohjasi minun perhe-elämää, minun perhettäni. Ja kaikilla tavoilla näemme sen siunauksen omassa elämässämme. Se on joko siunausta tai kirousta. Kuinka me sen valikoimme. Mutta saako Jumala tänä päivänä siunata meitä ja antaa meille siunauksen ja ymmärryksen ja silmävoidetta ennen kaikkea, että me opimme näkemään ja tuntemaan tuon suuren Herran, joka on aina paikalla. Se on kuin tähti taivaalla. Saako Jumala meitä siunata? Tänä armon päivänä oli hyvä kun tulitte. On ihan mukava katsella ja nähdä, että täällä on oma porukkaa ihan ja valtavasti. Ja otetaan huomioon, että saadaan hyvää ohjelmaa ja kokea taivaallisia kokemuksia ja siunauksia ennen kaikkea. Pyydetään siunausta tälle päivälle. Meillä ei ole valikoituja ohjelmia tässä. Me mennään vapaassa luonnossa. Me mennään vapaasti tässä kokouksessa ja mitä Pyhä Henki antaa, sitä tehdään. Ja toivotaan Pyhä Henki täällä meidän keskellämme ja sitä me toivotetaan. Siunataan tämä kokous ja pyydetään Jumalalta siunasta ja armoa meidän elämällemme, että saamme vapautua tähän kokoukseen tämän kovan maailman ajan keskeltä. Saamme irrottaudutaan. Ollaanko omalla kotisohvalla? Otetaan ihan hyvä asento ja levätään Kristuksessa. Kiitos taivaallinen Isä, että sinä tänä armon aamuna saat siunata meitä täällä ja saat ohjata meidän elämää. Saat johtaa tätä kokousta. Pyhä Henki, kiitos, että olet mukana meidän keskellämme ja saamme tuntea sen, että sinä johdat ja ohjaat jokaisen hetken ja jokaisen tilanteen, rakas Jeesus. Siunaa soittajat, Herra, siunaa laulajat. Herra, siunaa jokainen hetki tässä ajassa. Kiitos, mestari rakas, että saamme luovuttaa tämän kokouksen sinun käsisi, rakas mestari. Kiitos, mestari, että tällaisella armolla tahdomme lähteä tätä päivää jatkamaan. Kiitos, Jeesus. Ja sitten tästä ohjelmasta edelleen voi sanoa, että täällä on Joni ja Marika Lomerus, Vihin seurakunnasta sieltä tullut
meitä tervehtimään. Ja ihan tavallisia ihmisiä ja Isberi Timi on täällä ja nyt pyydän teitä vielä nousemaan siitä ylös ja kääntymään tuonne yleisöön päin ja katsokaapa tarkasti. Heille kummallakaan ole siipiä. Ne on tavallisia ihmisiä. Kiitos Jumalalle. Ja luovutankin tämän kokouksen sitten tälle Porula ja Marika on täällä ja täällä on hyvä ohjelma. Saako Jumala meitä siunata tähän kuuntelemaan ja keskittymään? Luovutaan tämän, en tiedä kuka teistä alkaa vielä. Laulaisitteko te sen laulu ensin? Joo, minä yritin luistaa tästä, mutta ei mennyt oikein läpi. Ei mennyt oikein läpi. Joo, kyllä kuitenkin laulaa. Joo, se on näin. En ole vuosiin johtanut kokouksia, eikä ollut mukana täällä, mutta olen ollut uskossa kuitenkin. Kiitos Jumalalle ja nyt tämä tehtävä, mikä tuli, niin saan kiittää Jumalaa, että se annettiin tälle Samulle. Tämä herättää meitä tekemään niitä tekoja, mitä ollaan joskus tehty ja olen saanut minäkin omassa elämässäni olla mukana näissä asioissa ja Jumalan arvosta kuitenkin. Otapa vettä pituus. Ristillä sä näetkö elon Herraa, näin kärsivän jo verta vuotavaa. Ei muuta ei puhtautta Herraa, voi nähdä käden jälkeen on piikki kruunu päässä painuneena. Ja verivirrat halkoo kasvojaan. On kädet rakkautta olloin rikki lyöty. Ei miseksi enää luiskaan. Hän nostaa kätepäänsä sinulle näin huutain. On täyttänyt mä kaiken eestäsi. On hänen päällä syntis sairauteskin. Voit nähdä kun vain nosta katseesi. Hän kuolon käyden alaspäänsä painaa. Näin kaiken täysin eestäs tehnyt on armoa vastaanottaa tuon, jonka täytti poika Jumalaa. Kiitos Jumalalle. Hyvä kun näinkin pääsee laulamaan, kun on 2 tukosta ja lasta liikkeessä töistä. Ja kunnioittaa Jumalaa, että tälläkin tavalla saa palvella Jumalaa. Nyt annan tämän kokouksen sitten eteenpäin. Saatte päättää, miten jatkaa. Joo, sen verran kerron, kun sain tuossa 7 vuotta sitten antaa elämän Jeesukselle ja se oli aikamoinen juttu, kun se ei ole niin itsestäänselvyys tämä uskoon tuleminen. Se oli suurta armoa. Kuvittelin itsestäni aika paljon, kun kiertelin tuolla keikkapaikkoja ympäri Suomea. Sitten eräänä päivänä mut kutsuttiin semmoiselle tilaisuuteen ja meni vähän sinne, niin kuin, että no, mä nyt tulin vähän teille kertomaan ja laulamaan. Mutta ei se mennyt niin. Silloin tuli Herra Jeesus tulee elämään ja Pyhä Henki laulu minun kautta ja sen jälkeen putosin polville ja kysyin, että mitä tämä on. Sain luopua mahdollisesta elämästä ja antaa elämäni Jeesukselle. Amen. Ja sitten sain tavata tämän sukulaismiehen, tämän Jonin. Sekin on aika jännä juttu, että Joni ja Marika oli sitten tehnyt tämmöisen laulun kuin Ristinmies ja
rupesin tätä sitten vähän tapailemaan ja katsomaan, mitä tämä oikein on, tämä ristinmies niin tehnyt mun elämässä. Ja tämä koskettaa tämä laulu mua tosi paljon siitä, että kun saan armosta tulla uskoon, hän kantoi kuitenkin ristillä kaikki meidän syntimme. Ja tässä hetkessä sitten tuli silleen, että saatiin tuohon levyllä sain laulaa tämän laulun. Tämä on joka kerta niin kuin tämä viittaa sydämen pohjaan saakka, että saa armosta kulkea uskossa ja on saanut ottaa elämänsä Jeesukselle. Ja tänä päivänä minulta ei puutu mitään ja mä tunnen, kun mä kuulen tuolla, niin elämä on tietysti silleen, kun saa ylistää häntä. Ja on saanut antaa elämänsä hänelle. Ja kertoko tämä laulu sitten loput, minä laulan tämän. Kuinka kantaa jaksoisen kaiken tämän maailman tuskan ja ahdistuksen. Ei silloin ollut sulla kärsimyksen yössä yhtään ymmärtäjää, eikä tuskaan voi koskaan selittää. Kannoit kuitenkin kaiken ristillä sinenä. Mua rakasti juuri sen verran, että tähteni tuli uhriksi ristiin. Sun haavoillesi kautta voi auttaa ja armahtaa. Päällesi syljettiin piikkinen. Kuuluu sun päähäsi painettiin. Laulattu, liittelävät käsisi hakattiin. Ristillä riippuen sai kantaa vihat ihmisten. Kannoit kuitenkin kaiken ristillä sitenä. Mua rakasti juuri sen verran, että lähteni tuli uhriksi ristiin. Sun haavoillesi kautta voit auttaa ja armahtaa. Kannoit kuitenkin kaiken ristillä sitenä. Mua rakasti juuri sen verran, että lähteni tuli uhriksi ristiin. Sun haavoillesi kautta voit auttaa ja armahtaa. Siunaa Herra tämä sana, minkä sä oot valinnut tälle päivälle. Siunaa, että se tekee meidän sydämissämme
vahvistusta, voimistusta, uudistusta, Herra, että se väkevöittää meitä, antaa meille pyhässä hengessä uutta ajateltavaa. Ja ennen kaikkea, Herra, että me lähestyttäisiin sinua. Kaikki ne elämäntilanteet, mistä itse kukin on tänään tähän hetkeen tullut. Isä, mä halutaan jättää tässä nyt kaikki sun jalkojen juureen. Anna tämä hetki meille lepoa sinun sylissäsi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitos Jeesus. Otetaan tuosta Nehemia luvusta 5, heti siitä alusta jakeeseen 13 asti. Mutta Rahvas ja heidän vaimonsa nostivat suuren huudon juutalaisia veljensä vastaan. Muutamat sanoivat, mutta meidän poikiamme ja tyttäremme on paljon. Meidän täytyy saada viljaa, että meillä olisi mitä syödä pysyäksemme hengissä. Toiset sanoivat, peltomme, viinitarhamme ja talomme meidän täytyy pantata saadaksemme viljaa nälkäämme. Toiset sanoivat, meidän on täytynyt kuninkaan veroihin lainata rahaa peltojamme ja viinitarhojamme vastaan. Ovathan meidän ruumiimme, veljemme ruumiitten veroiset ja lapsemme heidän lastensa veroiset. Ja katso, kuitenkin meidän täytyy antaa poikamme ja tyttäremme orjiksi. Ja tyttäriemme on jo annettukin orjuuteen, emmekä me voi sille mitään, koska peltomme ja viinitarhamme ovat toisten käsissä. Kun minä kuulin heidän valituksensa ja nämä puheet, vihastuin minä kovin. Ja harkittuani mielessäni tätä asiaa, minä nuhtelin ylimyksiä ja esimiehiä ja sanoin heille, tehän kiskotte korkoa kukin veljeltänne. Sitten minä panen toimeen suuren kokouksen heitä vastaan. Ja minä sanoin heille, me olemme sen mukaan, kun olemme voineet ostaneet vapaiksi juutalaisia veljämme, jotka oli myyty pakanoille. Tekö nyt myytte veljiänne ja täytyykö heidän myydä itsensä meille? He olivat vaiti, eivätkä voineet vastata mitään. Ja minä sanoin, ette te siinä hyvin tee. Teidänhän tulisi vaeltaa meidän Jumalamme pelossa jo pakanainkin meidän vihollistemme häväistyksen tähden. Myöskin minä, minun veljeni ja palvelijani, olemme lainanneet heille rahaa ja viljaa. Luopukaamme tästä saatavasta. Luovuttakaa heille jo tänä päivänä heidän peltonsa, viinitarhansa, öljypuunsa ja talonsa. Ja luopukaa rahan korosta sekä viljasta, viinistä ja öljystä, jonka olette heille lainanneet. He vastasivat, me luovutamme, me emme vaadi heiltä mitään, me teemme niin kuin sinä olet sanonut. Ja minä kutsuin papit ja vannotin heidät tekemään näin. Minä myös puhdistin helmukseni ja sanoin, jokaisen, joka ei tätä sanaa täytä, pudistakoon Jumala näin pois hänen talostansa ja vaivan näkönsä hedelmistä. Näin hän tulkoon puhdistuksi ja tyhjennetyksi. Ja koko seurakunta sanoi aamen ja ylisti Herraa, ja kansa teki niin kuin oli sanottu. Tässähän eletään tilanteessa, jossa yksi mies saa sydämelleen, että täytyy tehdä parannusta. Siellä on Jerusalemin muurit alas revittynä ja vihollinen tulee ja tulee ja vie ja riistää kaiken ja rikkoo kaiken ja pitää pahoin koko Jumalan kansaa, koko väestöä. Yksi mies saa sydämellensä, että nyt tämä saa riittää ja nousee ylös, kiittää Jumalaa ja lähtee sille työlle, johon Jumala on hänet kutsunut. Ja Jumala valmistaa jopa hänen ympärillään kuninkaat ja muut auttamaan häntä, kun hän vain nousee sille asemalle, johon Jumala häntä ohjaa. Hän ei laske omaa vaivaansa, hän laskee vain sen, että mä haluan tehdä sen, minkä Jumala mulle antaa. Tämä yksi mies kulkee Jerusalemiin ja rupeaa siellä puhumaan ihmisille. Ja ihmiset kuuntelee häntä, koska ne näkee, että tämä mies tulee Jumalan valossa.
ja tekee parannusta. Ja nythän käy sillä lailla, että ihmiset lähtee mukaan tähän Nehemian muurinkorjausprojektiin ja jokainen kantaa siinä oman osansa. Ihmiset rupeaa rakentamaan ja samalla kun ihmiset rakentaa, niin ne kantaa aseitansa mukana. Ne toisella kädellä kantaa aseita ja toisella kädellä ne rakentaa ja kantaa rakennustavaroita. Ja näin pikkuhiljaa Jerusalemin muurit rupeaa kokoontumaan. Mutta näin on tässäkin, niin kuin on meilläkin tänä päivänä, kun me rupeamme tekemään parannusta. Kun me rupeamme lähestymään Jeesusta, tarraudumme hänen ristin työhönsä, ikään kuin puristaisimme hänen jalkoina, että Herra, mä en päästä irti, mä haluan lähelle sua, niin nousee myös vihollinen. Niin nousi Nehemian tapauksessakin. Nousi monia vihollisia ja monia juonittelijoita, jotka yrittivät saada Nehemiaan ja kaikki, jotka Nehemian kanssa rupesi parannuksen tekoon, saada alas. Ettei muuria rakennettaisi, että vihollinen voisi taas tulla ja riistää ja ryöstää mielensä mukaan. Me eletään tänä päivänä ihmiset juuri tässä Nehemian maailmassa. Muurit on täynnä. Jos te kierrätte ympäri Suomea, te näette erilaisia seurakuntia. Seurakuntien muurit on tänä päivänä alhaalla. Vihollinen tulee ja riistää saalista sen sijaan, että me menisimme ja kiertäisimme niin kuin Joosua muurien ympärillä, että vihollisen muurit sortuisivat ja että me saisimme sitä saalista sieltä. On ikään kuin kristikansa olisi joutunut tällaiseen ansaan. Ikään kuin salattaen olisi vihollinen päässyt rakentamaan muurit meidän ympärille niin korkeaksi, että me emme enää näkisi Golgatan ristiä. Jokainen meistä kyllä tietää, että kyllä se Golgatan risti on siellä. Mutta jos me emme näe sieltä sitä, me olemme kuin sokeita, jotka pimeydessä vaeltaa. Toivoin, että ehkä hapuille voisimme tiemme löytää. Parannuksen teko seurakunnan sisäisessä maailmassa tarkoittaa sitä samaa niin kuin Nehemian maailmassakin, kun Nehemia lähti korjaamaan muuria. Meidän täytyy pystyttää, ei vain meidän omamme, vaan myös veljeemme ja sisariemme, meidän seurakuntien muurit pystyy. Täytyy uskaltaa mennä Jumalan eteen, pyytää Jumalalta, että Isä, anna mulle anteeksi. Jos mä en ole tarpeeksi huomioinut sitä, mitä sinä haluat. Ikään kuin semmoinen omituinen, semmoinen vihollisen hapatus olisi vallannut ristikansan, ettei ristikansa enää näe sitä hapatetta, joka on istutettu sinne meidän taikinaan. Ja Raamattuhan sanoi, että pienikin hapate pilaa sen taikinaan. Mutta aivan kuten Nehemiallakin, Jumala on kutsunut sinut ja minut, meidät jokaisen, nousemaan sille paikalle, jonka hän meille antaa, hänen voimansa, hänen tahtonsa, hänen ohjauksensa, ei se mitä me olemme, koska me olemme vain syntisiä ja vajavaisia. Mutta kun me otamme Kristuksen vastaan ja lähdemme toimimaan Kristuksen tahtovalla tavalla, niin se hänen voimansa ja valonsa vahvistaa ja voimistaa meitä. Ja kaikki se masentuneisuus ja se pettyneisyys ja kaikki se odotuksen kaipuu, kun me odotamme, että aiko vaan olisin taas lähellä Jeesusta, mä saisin taas kokea sitä ensin rakkauden kaipuuta ja kaikkea sitä. Se syttyy meissä, koska Jeesus elää. Ihan oikeastikin elää. Ja Pyhä Henki ihan oikeasti asustaa meissä. Meidän täytyy antaa Jumalalle lupa toimia meidän elämässä. Tässä Nehemian tapauksessa Nehemia koki vakavana tilanteena sen, että ihmiset olivat toinen toisilleen velkaa. Ja ei puhuta vain rahasta, vaan puhutaan henkisestä, hengellisyydestä. Meidän
keskinäisestä kanssakäymisestä, inhimillisistä sosiaalisista suhteista. Kuinka paljon meillä ihmisiltä löytyykään sitä, että me niin helposti loukkaannumme ja saatamme olla kymmeniä vuosia sisarelle tai veljille tavalla tai toisella enemmän tai vähemmän katkeria tai ajattelemme väärin sisaresta tai veljestä. Vaikka me tiedetään, me ollaan luettu Raamattua, me ollaan kuultu saarnoja, me tiedetään, että meidän tulisi olla kuin sisaret ja veljet keskenään, jotta Jumala pääsisi elämään seurakunnan sisällä. Me olemme Kristuksen ruumis, rakkaat ihmiset, jonka päänä on itse Jeesus Kristus. Me olemme tämän ruumiin jäseniä. Me emme ole mitään irtonaisia, vaan me olemme yhtenäinen joukko, jonka Jumala on rakentanut, koonnut tähän yhteen, rakentamaan ne seurakunnan muurit pystyyn, seisomaan siinä edessä vastustaen vihollista, ettei vihollinen meitä voita, ettei se lannista meistä ketään, ei sitä heikointakaan. Tässä kun Nehemia rupesi rakentamaan israelilaisten Jumalan kansan kanssa tätä muuria, niin Raamattu kertoo, jokainen rakensi omalta kohdaltansa. Ja jos oli ihmisiä, ketkä ei jaksanut tai pystynyt rakentaa, niin Raamattu kertoo, nämä muut rakensi senkin ihmisen kohdalta, senkin kodin kohdalta sen muurin kuntoon. Näin meidän tulee toimia tänä päivänä. Tätä on parannuksen teko. Ei sitä niin kuin me monesti luullaan, että no mennään nyt sitten ja rukoillaan vaan ja kiitetään Jumalaa ja sanotaan, joo Jeesus anna kaikki mun synnit anteeksi, että kyllä mä haluan parannusta tehdä. Mutta mitä merkitsee mitkään sanat, jos ei se näy meidän elämässä Jumalan totuutena? Ja silloin kun se rupeaa näkymään Jumalan totuutena, niin muurit nousee pystyyn. Vihollinen ei enää tule, eikä riistä, eikä raasta, eikä masenna, eikä tuota sitä voimattomuutta. Vaan meillä nousee se mieli, että me olemme voitosta käsin, koska Jeesus Kristus on voittanut. Ja vaikka välillä tuleekin tappioita, mulla ainakin tulee välillä, mä koen, että nyt tuli tappio. Vaikka mä tiedän, mä taistelen voitosta käsin. Mutta kun Kristus minussa kirkkauden toivo nostaa mun pään aina takas ylös. Aina, jokaisen taistelun jälkeen, vaikka mä kokisin tappion, mä nousen ylös, sä nouset ylös. Sä huudat Jumalan puoleen. Mä en anna periksi, koska Jeesus Kristus kuoli Kolkatalla juuri minun tähteni. Juuri sen minun seurakunnassa istuvan sisaren tai veljen tähden. Juuri sen seurakunnan kaikkein ärsyttävimmän tyypin vuoksi kuoli minun Jeesus. Se asettaa meidät niin kuin uuteen perspektiiviin, kun me ajatellaan tätä koko tapahtumaa. Ajatellaan tätä meidän elämää. Mitä enemmän Kristus pääsee tekemään meissä sitä, mitä hän haluaa tehdä, sitä enemmän meidän ajatus muuttuu, meidän puheet muuttuu, meidän teot muuttuu, koska ne teot on tehty Jumalassa, ei ihmisessä. Ihminen mielellään on sitä, mitä se on, koska liha on yhteistyössä vihollisen kanssa. Mutta Raamattu kertoo meille, että hengen teolla voittakaa se lihan teko. Jumalan pyhä henki, joka meissä asuu, vaikuttaa meissä Jumalan antamaan tekemistä ja tahtomista. Ja ajatelkaa rakkaat tältä kannalta. Nyt kun on tosiasia, että jos ihminen on uskossa, se kuuluu Jumalalle. Jeesus on kuollut sen puolesta. Se on ottanut sen anteeksiannon vastaan. Raamattu sanoo, että silloin hän on Jeesuksen puolella. Jumala vaikuttaa tekemistä ja tahtomista. Nyt kun ihminen ei ole uskossa, ja kun ei ole olemassa kuin hyvä ja paha, ei ole olemassa sitä välitietä,
niin silloin ihminen on Jeesusta vastaan. Silloin se kuuluu viholliselle. Ja mitä silloin se ihminen tekee? Silloin vihollinen vaikuttaa tämän kaltaisessa ihmisessä tekemistä ja tahtomista. Ja sen takia muuten ihan välihuomautuksena Raamattu mainitsee siitä, että ei teillä ole sotaa lihaa ja verta vastaan, vaan taivaan avaruuksessa oleva henkivaltoja vastaan. Ne poloiset ihmiset, jotka ei vielä tunne Jeesusta, ne tekee niitä tekoja, joita vihollinen niitä summuttaa tekemään. Ne ihmiset on ihan polosia, kun ne ei tunne Jeesusta. Ne on vihollisen vietävänä. Niin kuitenkin, kun me kerran kuulumme Jeesukselle ja Jumala vaikuttaa meissä tekemistä ja tahtomista. Ja nyt jos me uskovaisina Jeesukselle kuuluvina ihmisinä rupeamme vastustamaan sitä, mitä Jumala meissä vaikuttaa, sitä tekemistä ja sitä tahtomista, niin minkä kaltaisia ihmisiä me enää olemme? Meistä tulee vähän sen kaltaisia ihmisiä, niin kuin oli tuossa Nehemian aikaakin, joita sitten vihollisen vainoajat ja vihollisen väki rupesi houkuttelemaan, että käydään Nehemiaa ja kaikkia näitä rakentajia vastaan. Ja he hyväksyivät sen, että rupetaan kieroilemaan ja vaikeuttamaan tätä muurien rakentamista, ettei Jumalan tahto pääse toteutumaan. Ja siellä oli joukossa just niitä ihmisiä, joiden olisi tullut olla rakentamassa yhdessä Nehemian porukoiden kanssa sitä muuria. Mutta vihollinen oli saanut heidät käännytettyä vastustamaan sitä, mitä Jumala halusi. Ja mitä enemmän me löydämme itsestämme juuri tämän kaltaista, mä en löydä sitä sanaa, mikä sopisi kuvaamaan siihen, tämän kaltaista likaisuutta, että me vastustamme Jumalan tahtoa, vaikka Jumala vaikuttaa meissä sen tahdon ja tekemiseen. Niin me huolimatta siitä, että me olemme uskossa ja yritämme viimeiseen asti, että mä yritän roikkua tässä uskossa, niin me rupeammekin vahingossa toteuttamaan sitä, mitä vihollinen haluaa, että ne ihmiset tekee, ketkä ei tunne Jumalaa. Tässä on niin yksi ykseys, joka on löydettävissä Raamatussa. Kukaan meistä Kristuksen ruumiin jäsenistä ei omalla ymmärryksellä halua tehdä yhteistyötä niiden kanssa, joita johdattavat vihollinen. Vaan jokainen meistä haluaa toimia yhdessä Kristuksen kanssa siinä voimassa ja siinä valossa, joka tulee vain ja ainoastaan pyhässä hengessä Jumalan maailmasta. Ja ottaaksemme tämän vastaan, pystyäksemme hyväksymään kaiken sen, meidän tulee seurakunnan sisällä Kristuksen ruumiissa rakentua pyhän hengen temppelinä juuri sillä tavoin, kun Jumala meitä itse kutakin haluaa johdattaa ja kasvattaa. Kaikkein eniten, kun mä kierrän ympäri Suomea seurakunnissa puhumassa, ja juttelen paljon pastoreiden ja vanhemmistojen kanssa siitä, että mikä seurakunnassa vaivaa, mitä voi tehdä, kun on tällaisia ja tällaisia ongelmia, niin se yksi kaikkein suurimpia ongelmia on se, että ihmiset eivät ymmärrä, millä tavalla lähtee kasvuun kiinni. Tulee tällaisia hengellisiä tiloja, että mä olen tyytyväinen tähän, kun mä olen nyt tässä, että ehkä mä roikkumalla pääsen taivaaseen, tai tulee tämmöistä epätyytyväisyyttä, että koko aika katsoo vähän, vikoilee sinne tänne, että no toi on ton veljen syy, no toi on ton sisaren syy, ja toi on tollanen, ja toi on tällainen, ja se malkajuttu. Jokainen muistaa Raamatusta, kun se näkee, että veljellä on malka silmässä, vaikka itsellä on tukki tai hirsi, tai miten se halutaan sanoa. Nämä on näitä asioita, joissa meidän täytyy antaa Jumalalle mahdollisuus muuttaa meitä.
Ja niin kuin mä sanoin erässäkin seurakunnassa, siellä oli myös tämmöinen hieno valkoinen seinä. Mä sanoin, että ottakaa tuohon seinään ja kirjoittakaa tuohon seinään asenne. Ja vaatikaa teidän johtajiltanne ja itseltänne, että te etsitte, mikä on oikea asenne Jumalan edessä. Koska Jumala antaa meille kaiken armosta aivan ilmaisiksi. Vaikka me tehtäisiin kuinka paljon töitä, vaikka me uhrattaisiin kuinka paljon, vaikka me tehtäisiin minkälaisia kevätliikkeitä, me ei voida ansaita sitä, mitä Jumala on meille antanut. Ainoastaan me voidaan vaikuttaa siihen, mitä me Jumalalta saadaan, kun me rohkeasti lähestymme Jumalaa ja pidetään se meidän asenne Jumalan käden alla vastaanottavaisena ja taipuisena. Hei, tässä on muuten salaisuus teille. Mä voin kertoa, että tämä on ihan oman kokemuksen tuoma salaisuus. Mitä taipuisampi sä olet Jumalan edessä, sitä helpommalla sä tulet pääsemään elämässä. Mitä enemmän sä vastustat Jumalaa, mitä enemmän sä juokset karkuun, ja mä voin sanoa, mä oon kokenut tämän kaiken. Jos joku on juossut Jumalaa enemmän karkuun ja sanoo Jumalalle, mä en halua sitä, mä en halua tätä, mä en halua ottaa vastaan sitä armonhajaa, mä en halua sitä virkaa, mä en halua sitä enkä tätä, niin ei ole kovinkaan monta koko Suomen maassa, vaan koko ikäni juoksin Jumalaan karkuun. Mutta Jumala otti kiinni. Ja mä voin sanoa, on aika kova elämä tullut elättyä, kun mä oon niin paksupäinen kaveri ollut. Mutta tänä päivänä mä kiitän, että Jumala taivuttamalla taivutti mut, jotta mä pystyn ottaa vastaan kaiken sen, mitä Jumala on. Ja arvatkaa, miten valtava helpotus oli eräänä päivänä huomata, että hei, että tää ei olekaan mun homma, tai Jumalan homma. Ja Jumala on jostain ihmeellisestä syystä valinnut mut vaan käsikseen ja jaloikseen tekemään tätä hommaa. Siellä on vastuumies tuolla. Mulle riittää, kun mä oon Jumalan edessä nöyrää. Ja nöyryys, niin kuin mä aina sanon, tarkoittaa sitä, mä pidän kiltisti suuni kiinni ja teen niin kuin Jumala käskee. Silloin mulla on hyvä olla. Silloin mä saan sitä kasvua Jumalalta. Silloin mä saan sen kaikista niistä elämän koettelemuksista kaiken sen opin ja ymmärryksen, minkä Jumala haluaa antaa, minkä mä vaan pystyn ottaa vastaan. Näissä on salaisuuksia Jumalan maailmassa, jotka Jumala haluaa avata meille, jotka Jumala haluaa, että me otetaan niin kuin omaan elämään omaksi hyväksemme. Ei Jumala kiellä meitä. Ja kun Nehemia koki, että nyt hän haluaa tehdä parannusta, hän lähtee kokemaan muureja kasaan, ettei vihollinen tule enää riistämään ja ryöstämään. Jumala voimisti Nehemian. Ja Nehemia teki ihmeitä. Ihmiset rupes kaikki tekemään parannusta. Raamatussa on tämmöinenkin sana, että tulkaa minun tyköni te työtä tekevät ja raskautetut. Tässä Nehemian tapauksessa siellä on ihmisiä, jotka on taakkojen raskauttamana. Ihmisiä, jotka kantaa, tekee just sitä työtä siellä keskellä muuria, jotka kantaa ja kuljettaa ne kivet sinne. Tekee sen kaikkein raskaimman työn. Raamattu sanoo, että nämä ihmiset on taakkojen raskauttamana. Mutta vaikka ne ovat taakkojen raskauttamana, niillä on silti toisessa kädessä miakka. Onko meillä? Välillä tuntuu, että kun me tämän päivän ihmiset, että niin kuin jotkut oikein vanhat ihmiset sanoo, että ennen oli laivat puuta ja miehet rautaa ja tänä päivänä miehet on muovia ja kaikki muu on rautaa. Niin tuntuu, että meillä tämän päivän ihmisillä on tämmöinen pieni ongelma, että me ei uskalleta antaa Jumalan käyttää meitä niin kuin Jumala haluaisi käyttää. Ikään kuin meistä olisi tullut kaikista sellaisia omituisia pehmoihmisiä, että ei me nyt tehdä sitä, eikä me voida tehdä tätä, eikä me pystytä siihen, eikä me pystytä tähän. Mutta Jeesuksen nimessä me pystytään ihan mihin vaan, koska Jumala pystyy ihan mihin vaan. Koska se työ ei ole meidän, kun se on Jumalan työ.
Jumala tekee sen. Mä olen vain se välikäsi, jonka kautta Jumala tekee. Halleluja. Sinä olet se tärkeä pala, Joo. jolla muurit rakennetaan. Kyllä. Ja Jumala haluaa meidät kaikki tähän muurin rakennukseen. Joo. Meillä on jokaisella oma tehtävä, jonka Jumala meille avaa. Mutta ykkösjuttu. Ensimmäinen juttu. Antakaa velallisillenne anteeksi. Joo. Kuka on loukannut sua? Anna anteeksi. Älä edes odota anteeksi pyyntöä. Koska kaikki ihmiset ei ne oikeasti edes tajua, että sä oot loukkaantunut. Tai että he on tehneet jotakin sellaista. Antakaa anteeksi Kristuksen tähden, jotta teidän Jumalan palveluksenne ei estyisi. Ajatelkaa. Kiitos Jumala. Jumalan ihmeellisyys tulee joka päivä, rakkaat ihmiset, näkyville. Joka päivä, kun kuulevat korvat ja näkevät silmät, Jumalan ihmeellinen maailma tulee näkyville meille. Se ei aina ole vaan sitä, mitä me ihmisenä odotetaan. Että joku lähtee lentoon ja joku hyppää rullatuolista tai mitä tahansa. Mutta mä haluan, ihmiset, että jokainen ihminen, ketkä tänään on tässä seurakunnassa, Jeesuksen nimessä avataan silmät ja katsotaan, mitä Jumala seurakunnassa tekee. Joo. Mitä Pyhä Henki saa aikaan ja otetaan vastaan se. Kiitos Jeesus. Mulla on vakavat sairaudet, mä käyn 3 kertaa viikossa dialyysissä ja sen lisäksi mulla on hermoradat kaikki rikki. Mä en välillä edes liiku. Kivut on ihan valtavat. Ei pysty edes kertoa. Mutta Kristus voittaa senkin. Nyt kun mä seison tässä teidän edessä, mä kerron teille sitä, mitä Jumala on tehnyt, mitä Jumala on antanut mun ymmärtää. Mä olen vapaa. Mua ei säde. Mulla on hyvä olla. Mä pystyn liikkumaan. Mä pystyn seisomaan tässä. Joo. Kiitos Jumala. Koska Jumalalla on ihmeellinen vaikutus vaikuttaa meihin, kun me annetaan Jumalalle vaikutussalaa meidän elämässä. Ja ei ole helppoa. Mä voin myöntää sen. Joo, ei ole helppoa. Joku ihminen on saattanut 50 vuotta elää siinä, että joku naapuri tai joku toinen seurakuntalainen on 50, 40, 30 vuotta sitten sanonut jotain tai tehnyt jotain, mitä ei välttämättä edes itse ymmärrä sanoneensa tai tehneensä. Ja se katkeruuden juuri on päässyt sinne kasvamaan. Ja silloin sä et edes huomaa, kun sä juttelet ystävies kanssa, sä puhut pahaa tästä ihmisestä. Sä näet aina vaivaa siitä. Sä huomaat jokaisen väärän teon, sanan tai eleen, mikä sun mielestä on väärin tai jotenkin sopimatonta. Tapahtuu mitä tahansa, se on aina sitten jonkun toisen syy. Jos ei se ole vihollisen syy, se on Jumalan syy. Jos ei se ole Jumalan syy, niin se on jonkun ihmisen syy. Ja todennäköisesti nimenomaan sen sisaren tai veljen, ketä mun pitäisi rakastaa, kenen puolesta mun pitäisi rukoilla, kenen kanssa mun pitäisi yhdessä rakentaa tämän seurakunnan muurit pystyyn. Ettei vihollisella ole tänne mitään asiaa. Ajatelkaa, Raamatussa on tällainen tapaus. Valtava Jumalan mies. Jumala kutsuu tämän miehen. No, se esti nöyränä miehenä tietysti vastustelee, mutta Jumalan kutsu on niin väkevä, se ottaa tämän kutsun vastaan ja menee ja voittaa kaikki viholliset Jumalan voimassa. No, taistelu on voitettu. Kansa pyytää, että voisitko sä ruveta heille nyt sit johtajaksi, niin koko meillä ei ole nyt tässä johtajaa.
Niin tämä mies sanoo, en minä eikä mun pojat ei rupea teille kuninkaaksi eikä johtajaksi. Mutta sen sijaan tämä mies oli kaiken sen voittosaaliin ottanut ja vastoin kaikkia Raamatun määräyksiä, mitä siihen aikaan oli annettu Jumalan maailmasta Moosekselle ja näin edelleen, hän rakentaa kasukan. No kasukka on tämmöinen pappisvaate, mikä oli hyvin tarkkaan määritelty, kuinka se rakennetaan. Siinä oli jokainen lanka ja jokainen juttu, jokainen säie, kaikki piti olla jotain tiettyä juttua tietyssä kohdassa. Ja hän ottaa kaikki ne kulta-aarteet ja rakentaa siitä kullasta sen kasukan. Ja mitä tapahtuu? Tämä suuri sotasankari, jota Jumala on käyttänyt väkevällä tavalla, kulkee tämän kasukan kanssa ympäri pitäjää ja koko kansa kulkee hauraudessa tämän kasukan perässä. Ei riitä, että me ollaan joskus tultu uskoon. Ei riitä, että me ollaan joskus oltu Jumalan käytössä, koska ei ole niin nuorta, ei ole niin vanhaa, rouvat ja herrat. Ei miestä eikä naista, etteikö Jumala tarvitse juuri sua, juuri nyt ja juuri tänään. Joo. Hyvin nopeasti tulee se fiilis, että voi kyllä me silloin ennen kaikki oli niin hyvin, me tehtiin niin ja me oltiin allani puhutas just tästä. Kyllä ennen sitä ja ennen niin tätä. Mutta se pitää olla tänä päivänä, koska Jeesus on sama tänä päivänä kuin se oli silloinkin. Niin, ei se Jeesus ole muuttunut. Mä oon vaan itse hyppinyt kauemmaksi Jumalasta, ettei Jumala vaan näkisi, että mä saisin olla vaan ja lekotella siellä sohvalla ja... Voi. Mä välillä ihmettelen, että mikä meitä ihmisiä niin vaivaa, kun Jumala on tässä ja Jumala on antamassa voima. Tuo ihminen tuossa nurkassa. Se kärsii parantumatonta, tappavaa, luuitimen kantasolusyöpää, mille ei voi tehdä mitään muuta. Se syö 1500 milliä sytöstanttia joka päivä. Se on kärsinyt siitä jo, 7, 8? 2015 sairastui. 9 vuotta. Tämä ihminen kiertää mun kanssa, ei pelkästään ympäri Suomea, välillä ympäri maailmaa, julistamassa taivaallista evankeliumia. Näkyykö siinä Jumalan todellisuus ja Jumalan voima, mitä Jumala on? Eli se, mitä me ollaan, koska ei me ollaan. Me välillä erehdytään luulee, että voi että nyt mä oon niin kasvanut ja nyt mä oon niin tietäväinen ja muuta, että nyt. Mutta jos Jumala voi viedä tällaista, miksei se voi viedä sua? Nyt pitää jäädä sinne sohvalle, katsomaan ja voivottelemaan, että aiko joku menisi ja aiko joku tekisi. Nousi ylös ja mene ja tee. Jumala kuljettaa niitä, jotka nousee ylös ja lähtee ulos ovesta. Jumala voimistaa ja valmistaa sitä, joka pomppaa ylös sieltä sohvalta ja sanoo, Jeesus, tässä minä olen. Eräs ropetta kerran Jumalan edessä, se ei ollut silloin vielä ropetta, se oli vasta tällainen. Jumala kyselee sitten ja tämä mies kuulee, voi, kukakohan menisi ja kukakohan tekisi. Niin tämä tuleva profeetta sanoo, Herra, valikoi minut, minä menen. Aamen. Jos ei meille tästä päivästä, tästä saarnasta mitään muuta jää, niin Jeesuksen nimessä jääköön tää teidän sydämeen. Valikoi minut, minä menen. Aamen. Juuri näin.